Niin, hyvät läsnäolijat. Mun nimi on Esko Matikainen ja edustan myöskin uskonnollista toimijaa eli Suomen helluntaikirkkoa, mutta myöskin sitten samalla Suomen vapaakristillistä neuvostoa. Eli meidän vapaakristilliset kirkot on muodostanut tällaisen yhteisen neuvoston ja myöskin sitten tämän puheenvuoron tässä samalla käytän. Meitä on noin, kuinka nyt noita numeroita sanoisin, niin ehkä 500 seurakuntaa kaiken kaikkiaan Suomessa, ja siihen kuuluu sitten vähän erilaisten arvioiden mukaan, kuitenkin voi sanoa, että yli 100 000 jäsentä kuuluu meidän seurakuntiimme. Jos näitä kokoluokkia asetetaan jonkinlaiseen järjestykseen, niin jonkin verran ortodoksista kirkkoa suurempi on tämä meidän yhteisö, toki sitten luterilaista kirkkoa pienempi, että sen kokoisessa luokissa puhutaan. Ja meillä on ihan nyt viime aikoina sellainen rahankeräyspulma tullut vastaan, että poliisihallitus on myöskin meidän kohdalla tehnyt tulkinnassaan muutoksen, ja meidän pitkäaikainen, siis yli 100 vuotta kestänyt perinne kerätä kolehtia Jumalan palveluksissa, siitä onkin nyt tullut luvanvarainen. Ja se on hyvin sillä tavalla hämmentävä hetki, koska on kuitenkin yli 100 vuoden ajan on aina Jumalan palveluksissa kerätty kolehti, ja se on hyvin merkittävä osa meidän niin kuin taloudellista toimintaa, että siinä se kolehti kerätään, ja se on myöskin osa sitä uskonnon harjoitusta, se ei ole vain niin kuin rahankeräystä, vaan se on sitä myös, että se on osa sen uskonnon harjoitusta, se erotetaan siihen käyttöönsä ja siunataan ja tällä tavalla. Ja meidän yhdistyksiemme säännöissä sanotaan, että meillä on oikeus kerätä rahaa, mutta nyt sitten onkin saatu kirjeitä ja se on monissa yhteyksissä todettu, että se olisikin luvanvaraista toimintaa. Ja nyt kyllä todella on jääty vähän miettimään, että onko se mielekästä, että nyt meidän 200 yhdistystä ja samoin puhuin tästä lestariolaisten järjestöjen kanssa, siellä on yli 200 yhdistystä, eli varmaan puhutaan kohta 1000 yhdistyksestä, niin kaikki alkaa vuosittain anoa rahankeräyslupaa kerätäkseen kolehtia ja sitä raportoi siitä poliisille, niin tuntuu, että voi mennä joku kohta tukkoon. Ja se ei ole poliisihallitus, se on silloin paikallispoliisi. Ja jotenkin tämä ajatus siitä, että tämä kolehdinkeruu edelleen säilyisi ihan sellaisena kuin se on ollutkin, niin se olisi meidän kannalta erittäin tärkeä kohta. Toki tunnetaan se, että uskonnollinen yhdyskunta voi kerätä kolehtia Jumalan palveluksessa ilman rahankeräyslupaa, mutta kaikki seurakunnat Suomessa eivät ole rekisteröityneet tällä tavoin. Siihen on monia syitä, joita en käy avaamaan, se ei ole tämän kokouksen paikka, mutta kestänee kuitenkin vielä vuosia ennen kuin millä tavalla kaikki uskonnolliset yhdistykset voisivat muuntua uskonnollisen yhdyskunnan muotoon. Ja sen tähden tämä kolehdin kerääminen tulisi säilyä edelleenkin rahankeräyksestä vapaana, kun se tapahtuu niissä puitteissa, miten se on tällä hetkellä toiminut. Ja siinä taustalla ajatus, että yleisen kokouksen sisätiloissa tapahtuvalta yleisöltä voidaan kerätä rahaa ilman rahankeräyslupaa, näinhän laki on sanonut, mutta nyt on tulkinta muuttunut siinä, että meidän Jumalan palveluksemme onkin liukuneet sieltä yleisestä kokouksesta yleisötilaisuudeksi meidän sitä tietämättä, ja niinpä olemme joutuneet tämmöiseen aika jännään tilanteeseen, että tällä meidän kolehdin keruu menettelyllä ei enää nyt olisikaan sitten sitä samaa lain pohjaa, mikä sillä on viimeiset 100 vuotta ollut. Ja tässä myöskin on tullut sitten sellainen toinen aihe, että on tämä uskonto yleishyödyllisyys, ja se lienee niin, että uskonnollinen toiminta on yleishyödyllistä toimintaa. Välillä siitä on esitetty vähän erilaisia näkemyksiä, mutta nyt vaan viime aikoina olen tullut siihen käsitykseen, että uskonnollinen toiminta olisi yleishyödyllistä sellaisenaan, ja toi joka tapauksessa meidän hyvin vahva viesti on se, että uskonnollisen toiminnan, niin kuin muunkin aatteellisen toiminnan, tulee säilyä yleishyödyllisenä, eikä se voi olla siitä millään tavalla erilaista. Tuossa noista eri vaihtoehdoista ehkä se kuitenkin tämä ilmoitusmenettely ennakkoluvan sijaan on parempi. Se ei liity tuohon kolehtijuttuun, se täytyy ratkaista muuten. Mutta sitten meillä on seurakuntina ja yhteisöinä hyvin paljon muuta rahankeräystoimintaa erilaisiin humanitaarisiin tarkoituksiin ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja niissä varmasti tämä ilmoitusmenettely
ja tämmöinen jälkikäteistarkistus olisi meidän kannalta joka suhteessa parempi. Eli kaikenlainen tämmöinen sääntelyn väheneminen tekisi helpommaksi toimia tällä sektorilla myöskin sitten uskonnollisena toimijoina. Kiitos.